Joo, tässä taas. No, Tanskan maalla taas tapahtuu. Aiemmin mä puhuin siitä, miten sikäläinen SDP-puolue, että demokraattipuolue siellä Tanskassa oli vaalilupauksillaan sanonut, niin kuin, että meni hyvin maahanmuuttovastaisella linjalla. Tietyllä muut osat kai suurin piirtein piti paikkansa. Mutta nytten, kun se uuden hallituksen teki, niin se tarvii parin kolmen puolueen pienemmän apua. Ja seurauksena se aikoo perua tai lieventää edellisen hallituksen tekemään maahanmuuttopolitiikkaa, niitä kiristyksiä, niin kuin se perus, että maahanmuuttajille, jotka pitää olla karkottamassa ja muistaa, että viedään ne saarelle suurin piirtein, joka eristetään siellä. Ja nyt ennen tehtiin tämä, että integrointi ja muu lopetettiin, että tarkoitus on vaan heittää ne pihalle maasta mahdollisimman nopeasti. Ja nyt uusi hallitus on nyt päättänyt, että integrointia jatketaan, integrointituki alennetaan, ja jota se edellinen hallitus leikkasi ja muita, että samoin no, karkotusta ja muita, että niin poispäin. Mutta SDP siellä vakuuttaa, että linja on edelleenkin tiukka, että on tietenkin kotiuttamisessa ja muissa vastaavasti. No, sinänsä tämä on ihan looginen, koska ne tietää, että Italia on laittanut täysin ovenkin, Itä-Eurooppa ei päästä ketään, varmasti Espanja ja Ranskakin, tässä ei muuten puhuta, Ranskahan pistää kaikki Italiasta tulleet maahanmuuttajat heti takaisin Italiaan. Ei se halua niitä sinne. Italia tosi varmaan ihan mielellään lähettäisi niitä, mutta se ei ole samoin Espanjassa. Eli ne tietää jossain määrin tämä reitti on kiinni se Tanskan siinä. Eli ongelma on vaan nyt sikäläiset, jotka on jo siellä maassa, jota se miettii, mitä hemmettiin niille tekee, kun se ei halua sitä Ruotsin tilannetta, että ne siellä maahanmuuttajavähemmistöt alkaa hemmetisti aiheuttaa ongelmia. No, tässähän on perinteinen, niin kuin, no, petetään äänestäjät tietyltä osin. Aikaisemmin puhuin siitä, että miten tällaisissa murroskaudella, niin kuin tällaisessa, mikä nyt on, taloudellinen epävakaus ynnä muita yhteiskunnallista kuohuntaa ja vastaavia, ääripäät yleensä vahvistuu, koska siellä keskellä olevat yleensä niiden poliittiset aatteet ja muut on tullut tiesä päälle, niin viimeinen käyttöpäivä on mennyt, viimeistä myyntipäivästä ei ole enää tietoakaan ja niin poispäin. Ääripäät vahvistuu. Tässä tapauksessa demokraatit siellä yritti tätä maahanmuuttovastaisuudella, mutta siellä on myös, että ne toinen ääripää, se, jos puhutaan vasemmisto-vihreitä akselista, millä tavalla liberalismi, jos haluatte näyttää, ja sitten toisella puolella se konservatiivi oikeisto-askelmi, joka on kovempi. Eli ne huomannut siellä, ne, jos sosiaalidemokraatti on, että tarvii jostain niin kuin lisää puolueita, että se saa niin kuin enemmistö ja pystyy tällä tavalla tekemään. Mutta tässä tapauksessa niiden ainoa diili, minkä ne pystyy tekemään, että ne säilyy vallassa, oli tällä tapauksessa mennä näiden liberaalien puolueen kanssa, ja maahanmuutto vastaisuus pieneni ja heikkeni siinä. Eri juttua minua nyt tässä hieman kiinnostaa se, että mitkä on sitten seuraavat mielipidetiedustelut, ja mitkä on seuraavat vaalit. Siinä sillähän on merkitystä. Nytkin näyttää, Suomessahan näyttää, että perussuomalaiset olisi nyt suuri puolue, ja voi olla, onko se kokoomus menossa SDP ohi nytten tässä vaiheessa. Mutta ei se silti ole muuttamassa sitä suurta, että niin kuin sanoin, vasemmisto-vihreä keräs silti merkittävästi, ja onhan ne edelleen merkittävä. Hei, ne sai hallituksen Suomessakin. Ja näyttäisi täällä Tanskassakin yrittää hallitusta, miten sitten ottaa kaikki aiemmat äänestäjät tämän vastaan. Tässähän jotkut puhuu, että täydellinen petos, te menitte muilta osin samoin, vai sanoitte, että teette tiukkaa maahanmuuttopolitiikkaa ja muita, yritätte vaan nämä aiemmat muuttajat, jotka tuli, niin pois maasta ja niin poispäin. Nyt petettiin. Ehkä tässä oli se kallistui se, että se huomasi, että mitä se olisi joutunut tekemään siinä, että oliko se sitten ollut niitä arvoja vastaan, mutta todennäköisesti ne yrittää ja omaa politiikkaansa, mutta ne olisi joutunut kai liikaa jotain tiettyjä ehtoihin suostua, jos ne olisi mennyt niille oikeistolaisten ja porvarien ja konservatiivien kanssa. Ne ajattelee, että okei, vasemmista vihreä liberaalit, ehkä niitä saisi paremman diiliin, tosi meidän piti antaa periksi tässä maahanmuuttoasiassa. Ja voihan se toimikin tässä vaiheessa, ehkä ne oikeasti laskee, että me ei voida saada tarpeeksi ääniä tai emme pysty pitämään tätä, koska oikeisto nousee. Niin kuin siellä Tanskassahan oli, se yksi maahanmuuttovastainen puolue menetti ääniä hyvin paljon. Ne oli siinä, mitä se sanoi, että siinähän oli, että se kansanpuolue, että rokäletappio, että puolue menetti 21 paikkaa ja saivan 16 paikkaa, eli yli puolet menetti. Mutta siellä oli myös yksi ääri
vielä hyvin tiukka maahanmuuttovastainen, niin se sai ääniä enemmän. Mä en ihan tarkkaan muista sitä siinä vaiheessa, että se ei välttämättä muuttanut sitä kansan mielialaa yhtään. Sillä ollaan edelleen maahanmuuttovastaisia ja osa kansasta on, kannattaa maahanmuuttoa enemmän. No, niin kuin sanoin, ääripäät on vahvistunut. Ja nyt tämä SDP huomasi, vaikka se meni toisen ääripään apajille, että maahanmuuttovastaisuuden. Nyt nähdään sitten, miten onnistuksen pitämään hallituksensa koossa ja miten niiden kannatukselle käy. Ehkä tässä, jos ei tule uusia maahanmuuttotsunameja, niin kuin, no, se jää nähtäväksi siinä, se voi tulla seuraava, voi tulla, jos Iranin kanssa menee hemmetimoiset sotkut, 1 000 000 pakolasta tai muuta, tai Turkin Erdoganin niin päättää, että hei, mä haluan lisää rahaa, että mä pidän nämä pakolaiset poissa ja hallussa täällä omassa maassa. Sanoin Pohjois-Afrikka tai muu, mitä siellä nyt tapahtuukaan. Eli Tanskan demokraatit katsoo nyt, että miten hemmetissä tässä me petettiin osa lupauksista. Ehkä me pystytään nyt ajamaan tätä politiikkaa, mitä me ajamme niin paljon, että ehkä ne äänestäjät, jotka meinaa siirtyy niin kuin maahanmuuttovastaisuudelle, niin ehkä ei ne lähekään. Kato, nehän ne usko tai ajatteli, että SDP tarjosi siellä niin kuin ne tietyt arvot. SDP tarjosi edelleen sitä samaa, mutta sillä erotuksella, että kovaa maahanmuuttolinja. Osa ajatteli, että okei, ehkä mä uskon tota. Nyt se osalla äänestäjistä tämä usko, ne menetti sen. Okei, SDP ja siellä demokraatit, ne ajaakin omaa linjansa, mutta ne vielä pehmen sitten omaa maahanmuuttolinjansa. Sitten nähdään, että onnistuuko se. Osahan käsittää tämän, niin kuin sanoin, täydellisenä petoksena siinä, että mutta miten kovana petoksena, että sitä äänestää jotain toista puolueesta tai jotain äärimmäistä maahanmuuttovastaisesta puolueesta, se jää nähtäväksi. Mutta ainakin ensimmäisiä mielipidetiedusteluja Tanskassa odotellessa, niin katsotaan, miten käy. Tässä kaikki. Jatka.